eli toi uusi peli tulossa jossain vaiheessa, niin toi siitä, kun mulla on toi demo tosta, niin pelataan sitten vähän sen. Tuo on tulossa siis tällainen niin kuin Hellish World. And this father, old man. Joo, skipataan toi. Ja tosissaan, tässä on vasta niin ihan muutama tollanen hahmo. Eli kolme pystyy pelaamaan. Mutta tuosta toi on toimassuus ja aloitetaan tuolla. Ja kaksi aluetta. Tosi makee. Eli miekkailua. Ja pelaan siis pleikkojen ohjaimella. Au. Sitten voi vaihtaa stanseen pidemmälle matkalle. Tasapeli. Kummatkin on tosiaan. Kaikista nopeista hyökkää ja näkyy tosta. Ja sit voi tehdä pieniä kompoja niin kuin tuolta. Nyt lähti hattu. Ja sit voi yrittää sitoa tai muuta. Au. Passiivinen on mun mielestä ehkä hankalin näistä. No. Mutta tossa niin tää voi ladata tällä hetkellä tosta Steamista ja on tossa pieni paketti, koska tää on vasta niinku early access. Osa, eli tavallaan niinku hyvinkin lapsen kengissä vielä, mutta tulossa niin early access tammikuussa niin isompana. Vaikka tosta toi ja sit ja ottaa empty. Ai! Lähdin just hyökkäämään kombolla, niin se vetäisi siihen väliin. Niin kuin tässä ottelut voi olla joskus tosi nopeita. Yritin hyökkäämään sen jalkoihin, se vetäisi vaan ottaa ranteeseen. Mun Anne! Voi. Aggressive. Ja mana. Eli tossa niinku tästä pelistä ei vielä hyvästi pysty sanoa, mutta toi neli. Taas mulla on ne. Kuten oikeaskin mekkalu saa Anne ja ottaa käsi, niin on hyvinkin. Hyvinkin se asia kohtaa, mihin voi napsauttaa ja helposti. Au. Ai, kun menehtynyt.
mahdollisimman nopeen tota... ja tasan peli. Tätä, niin mä sain 25, 21. Toi on aika hyvä toi, niin pitkä, pitkä stansa ja kolme, niin aika hyvin usein saa tuon. Mutta siinä menee useamman omakin henki. Viski alkaisi hyökkäys. Tänne. Oikeassa kimeäkkalossa meni hyvin. Viski alkaisi paikka. Ai, se lyötti mun käden sivuun ja siellä kevettiin kaksi läkkäystä ja lähti henki. Nättiä. Vielä yksi, niin, mutta tää on vaan niin, siis tää peli hyvin alkuvaiheessa. Ota vaikka tota vastaan ja Manni Uvejopulla ja Manor. Kaikki näppäimet saa niinku uudelleen ohjelmoitu, jos haluaa, niin toi ja muuten niin tavallaan siinä on panostettu tuohon. No, tästä tulee joku story mode tulee olemaan. En sitten tiedä minkälainen, mutta tää on se pääjuttu siinä. Ai. Jujus. Mut tossa tällainen peli, niin toi tyylikkään näköinen, niin tosta ja tulossa jossain vaiheessa. Tammikuussa tulee vissi ihan early access, mutta tää on niinku tällainen pikku demo vaan tästä pelistä. Todella tyylikkään näköinen, niin tossa toi on tulossa. Eilis vuotti. Näyttää äimmäisen mielenkiintoisen.